Vermon jälkipelit ja ohjastaja mestari Fors niinku Niittysen Riku, taitaisi sanoa, vai eikö herrahan se onkin. Riku on nyt 8. päivää sivussa työnteosta koloroitua Höntsäfutiksessa noin 32-kiloisen vastustajan kanssa. Minkälaisia terveisiä lähetetään Rikulle? No, pikaista paranemista ja suutari pysykö lestissä. niinpä. No, ihan positiivinen niin ilta 2-1 ja melkein kolmas. Jos nyt jostain aloittaaksemme, niin Finnmac kuuli. Menikö se 12-2 vai mitä se meni? Joo. 12 000 tienannut hevonen. Joo, oli vähän väärässä sarjassakin niin kuin periaatteessa. Mutta se oli siinä, kun mä ajoin viimeksi, niin se oli silloin jo paljon parempi. Ja samoin se oli siinä välitarkissakin vielä tehnyt ihan ok-esityksen. Niin kyllä mä odotin sitä hyvää panosta. Ja tänään otettiin kengät pois mun käsittääkseni ekaa kertaa. Niin kyllä vaikutti hevoseen aika paljon. Niin onhan se jotenkin tuntuu vaan. Tosiaan 11.10.87 ja välistartti ja 12 000 euroa rahaa ja 12.2 menee, niin on tää taso jotenkin ihan... Oi, ja sitä vähän tuossa niin tavallaan itkettiin, että palkittiin 2000 euroa. Että olisi jotenkin voinut kuvitella, että olisi vaikka 4000 ei ollut, mutta ei ollut. Mutta onko se sitten, että jos huonolla suorituksella saa vaikka 5 tonnia, niin pitää antaa puolet pois sitten? No, onko tämä jotenkin melkein. Tulospalkkiojärjestelmä? Toisen voiton toi tuo Double Boost. Sanoitko sä sitä kivenjärkeleeksi, kun sä sanoit tuossa voittajahaastattelussa? Joo, se on vähän niin kuin kirveellä veistetty tai justiin jollain katuporalla tärytetty. Se ei ole mikään kauhean kaunis hevonen kattella, mutta on vahva ja nyt on alkanut niin kuin koko ajan vauhtiakin tulee lisää. Ja tosiaan se jakso on siinä ollut heti alusta asti, mutta vähän oli semmoinen möllikkä alkuun, mutta nyt ja vallaankin toi Pilvimäki spesiaali oli tehnyt sille tosi hyvää. Joskushan niillä matalan sarjan hevosille niille käy hassusti, kun tulee se ylikova startti, mutta tää oli ainakin ottanut oikealla lailla. Ja tuntuu, että vauhtia on tähän tullut ainakin kauheasti lisää. No joo, että tietysti koko ajan vähän balanssia on kevennetty ja vaikka tänään oli kengät jalassa, niin kyllä se, niin kuin mä sanoin, niin se viime tartti teki hyvää, että oikeasti sai venytellä niitä koipia. Eikö tää ole semmonen hevonen, sikäli jos on maksettu, niin kyllähän tämä nyt Derbyyn kehtaa koittaa ainakin sitten. Että... Joo, mun käsittääkseni ei ole maksettu, että silloin vähän ollut semmoinen heikko lapsuus jossain kohtaa. Se on vaihtanut omistajaakin ihan muutamalla 100 eurolla, niin se voisi olla tarina ihan sinänsä. Niin. Okei. Sitten näytti illan viimeinen ajotehtävän. Näytti hyvinkin, että tulee vielä toinen voitto putkeen ja kolmas tälle illalle ponnen sisulla, mutta Roitteri pysyi edellä sitten kuitenkin, tai oli maalin kohdalla uudestaan edellä sitten. Joo, että sisu tuli tosi hyvin, että se pikkusen puskee ulospäin, niin se kurvin juoksu on tosi helppoa sille, mutta suoraan sitten se vähän, kun joudut koittaa pitää sitä omaa kaistaa, niin pikkusen lyö yhteen ja vekslaa, niin tosiaan se oli puoli mittaa, oli melkein jo eellä siinä joku 80-90 jäljellä, mutta ei niin, vaan mä sitten maalitikulle sanoin, että onneksi olkoon hittolainen, taisit juuri tulla uudestaan. Ja, no Kari oli sitä mieltä, että me oltaisiin edelleen oltu eillä, mutta ei, kyllä mä näin näköjään nyt paremmin. Joo, aivan. Täällä oli mielenkiintoinen lähtö, tämä ensimmäinen 6-5 kohde. Mun mielestä ei ollut. mutta ajettu mikä ajettu niin. ja mun hevonen oli aivan jäätävä hieno. Eihän se nyt ollut mikään hyvä ajosuoritus, mutta onneksi. Mun mielestä molemmat hevoset kesti sen kunnialla, että siinä tuli ylilyönti, mutta siitä toivutaan ja jatketaan. Niin. 0-5-5 sano Osmo ensimmäiseksi puolikkaaksi, niin onko se mä oon ainakin kokenut, että Osmon vahvoihin puoliin kuuluu se, että sillä väliä ja yleensä on aika hyvin kohdallaan, niin mitä luuletko, että ajoitteko oikeasti noin lujaa? No se on niin vaikea. Tuo rata oli ihan huippu hyvä tänään, että ei ainakaan huonompi mitä pyhänä. Ja ilmahan on tietysti viileä, mutta kyllähän nyt yhden puolikkaan ton tason hevoset pääsee noin kovaa. Ja kyllä siinä varmaan vähän koitettiin niin kovaa ajaa, kun ne kulkee. Niin sehän oli ihan
tuli siinä, sitä kattelissa mieleen, että ihan tämmöistä kilvan ajoa on näkynyt sen jälkeen, kun, Akseli on lopettanut. No joo, ja sillähän tässä joku TV-kommentaattori on, että miksei suomalaiset pääse enää liikkeelle. No nyt on päästy. No niin. Nyt mielellään kyllä rauhoitutaan heti uudestaan. Näin, kyllä. Vähän erikoinen ilta oli sulla, oli Tammaderbyn karsinnat, niin kolme karsintaa, niin ei ollut yhtään ajotehtävä. Niin onko siinä semmoista, että ihmiset varmaan ajattelee, että sä ajat näissä lähdössä Heikin Tammalla, niin sitten ei niinku osaakaan ilmoittaa sitten semmoisia muita hevosia niihin, vai mikäköhän siinä? No joo, en mä osaa oikein, että kukaan ei kysynytkään ajaa noihin, että en mä osaa sen kummemmin vastata siihen. Joo. Mitä tosiaan Ladybossilla oli aku kyydissä, nyt sä aku on ajanut silloin, kun sä oot ajanut Venisellä, mutta vois kuvitella, että mielellään sitä varmaan olisi kyydissä, kun oot sillä niin paljon ajanut muutenkin. No joo, en mä tietysti sillä spekuloin muuta, mutta näkeehän se toista aku on ajanut ravia ja mä oon ajanut laukkaa, niin eihän siinä tarvi, jos niin kuin pää omistajan housuihin. Mitä näistä karsinnoista muuten jäi mieleen? Estelle Halmi voitti ja Kalella Ladybossi voitti ja Arctic Passioni voitti, niin mitä jäi käteen? Niin. Että kyllä niin kuin voittajat ja sitten ainakin Tapio Hevoset, Lololi ja Bidonkempi, niin kyllä ne oli ainakin semmosia, että ei sitä kukaan ilmaiseksi tuu saada. Onko tällä tietoa finaaliin ajettavaa? Ei oo, ei. Entäs mitä sanot? Et ajanut tuossa Tammalahössäkään, miltä se sinun silmään näytti. Saagaessa voitti, mutta Huimariina tuli ihan siihen iholle siinä lopussa, niin miltä nämä Tammojen tehtävät näyttävät? No tavallaan käsikirjoituksen mukaista, että Karmela on ihan siinä hilkulla ja Eikku roikkuu hyvin mukana. Akaasia hakee vielä parasta kuntoonsa ja justiin Huimariina ja Saaga, niin ne on ilman muuta siitä, voisi kuvitella, että kun vaikka tässä nyt mennään sinne kesään asti, niin ne sitä seppelettä siinä koittaa jakaa. Sä oot ajanut tuolla Timon Norikolla, oot ajanut paljon näitä lähtöjä, mutta sitä ei ole nyt näkynyt, mutta ei vissiin tällä tietoa mitään semmoista ykkössarjan Tammaa oikein sitten niin kuin semmoisena? No ei, siinähän tavallaan. No ei se nyt ykkössarja Tamma vielä ole, mutta Vieskerin Virva aloittaa nyt tällä viikolla, että se on jännä nähdä, että nyt koitetaan kesäkelillä ajaa, että vahvuushan riittää, mutta se, että saadaanko siihen tarpeeksi vauhtia, että voitaisiin ruveta kuvittelemaan jotain. Semmoisia puoliajankohtaisia asioita, Raviliigan myynti alkoi nyt tällä viikolla, teidän taloudessa on Ilveksen liigavalmentaja, tuossa pari sanaa vaihdettiin, niin sanoit, että sulla on tallipojan rooli kuulemma, mutta miten? No joo, että valmentajat erikseen ja sitten niillä pitää olla joku alamainen, niin se on niin, että se ei ole valmentaja, jolla ei ole alaisia. Niin. Tämä on ihan mielenkiintoinen projekti nyt joka tapauksessa. Että. No joo, jännää on, että ainoa mikä mua huolestuttaa, että kasvattajat ilmoittaisi vaan tarpeeksi hyviä varsoja sinne huutokauppaan, että ei sillä, etteikö siellä ole hyviä, mutta että niitä olisi toistakymmentä, niin se on mun mielestä se pointti. Että, ja sitten justiin, että niitä pitäisi niinku käytännössä olla joku 5-16 oikein hyvää varsaa, koska sitten taas rahamiehet tarjoaa enemmän kuin mitä niillä liigan budjetti riittää, niin ne karkaa sitten taas sen takia. Niin, ja sitten käy äkkiä niin, että liiga joutuu vastaamaan maksimibudjetillaan semmoisen seuraavan korin hevosen, mikä ei ole ihan niin arvokas sitten hevonen tai mistä ei kuuluisi maksaa ihan niin paljon. Vai? Niin, takaa mä oon niin ainakin sitä mieltä, että se pitää jättää sitä ostamatta. Että siihen pitää saada joku takaportti, jos siellä huutokaupassa ne varsat ei täytä ihan, että en mä ainakaan halua meille semmoista varsaa, mistä mä en jo etukäteen tykkää. Mutta eihän sulta kysytäkään, kun sä oot tallipoika. No näinhän se voi olla, mutta ainakin mä koitan suositella kovin, että aivan. Käsi alas. Kyllä. No ei siinä näihin tunnelmiin tältä iltalta. Sä vissiin lähdet kotiin ajelemaan ja kuuntelet jääkiekkoa sitten matkalla vai? No näin siinä tulee käymään. Toivottavasti on selkeä peli, ettei tarvitse autolla ajaa jännittää. Niin. Mutta sä et kuitenkaan ole niin kuin perttuneita, katsot telkkaria samalla kuin ajatellaan. Ei, kyllä kuuntele vaan. Hyvä. Kiitos näistä, turvallista kotimatkaa. Moi.